Heipä hei, Tuubi. Nyt mulla olisi tämmönen eriskummallinen unboxing-video. Halvathinnat.com taisi olla tämmönen verkkokauppa, mistä nyt on tilattu Xbox Onein ohjain. Mutta simppelin kaupan, tai siis kaupan, mikä piti olla hyvinkin simppeli. Maksat, odotat, haet ja avaat. Tyyppinen juttu. Mutta meillä kävi nyt sitten sillä tavalla, että kun mun äiti tilasi minulle joululahjaksi Xbox-ohjaimen halvat hinnat verkkokaupasta, niin noin viikon päästä tilauksesta tuli ilmoitus, että paketti on lähetetty Kiinasta tänne meidän kotosuomeen. Kiinasta. Mitään ilmoitusta siinä ostovaiheessa, tilausvaiheessa ja maksuvaiheessa ennen kaikkea ei kerrottu siitä, että paketti on tulossakin sitten Kiinasta. No, sitten tiedettiin jo siinä kohtaa, tai äiti tiesi, minä en sitten tiennyt, mutta äiti tiesi, että paketti ei saavu nyt jouluksi sitten, että siinä kestää varmasti se 2-3 viikkoa ainakin, niin kuin siinä kestikin. Ja sitten siitä ei kuitenkaan kuulunut mitään. Ja sitten yksi kaksi mun äitini netpostiin, eli postin tämmöiseen asiakirja sähköpostipalveluun, ilmestyi tullilta ilmoitus, että siellä on paketti, josta pitää maksaa tullimaksu. Ja sitä sitten yritettiin siinä selvitellä, että mikä niin kuin juttu tämä oikein on. Ja sitten selvisi, että se on tämä halvat hinnat verkkokaupan tuote, joka on nyt sinne tulliin tullut ja odottaa tullimaksua. Keneltä? Niin tietenkin paketin tilaajalta, joka on merkattu tähän näin, tähän pakettiin. Eli minun äitini on merkattu tähän vastaanottajaksi. Vaikka siinä olisi luonnollisesti pitänyt olla halvat hinnat verkkokauppa ja sitten se olisi sieltä pitänyt tulla asiakkaalle vasta. Eli heidän olisi kuulunut maksaa tämä tullimaksu. No, kyseessä ei ollut iso summa, se oli joku 11 euroa. Se oli vähän outo summa, mutta se ei ollut niinku kymppi, se oli jotain tuommoisia hiluja päälle. Ja no, äiti maksoi sen. Sitten silleen, niin kuin, että no, että kunhan nyt poika saa sen pakettinsa, ohjaimensa sitten. Ja tulli pisti se sitten tulemaan, siinä meni taas 1 viikko. Ja sitten se tuli se, tämä kyseinen paketti lopulta käsiini. Mutta halvat hinnat on mun mielestä tehnyt nyt tässä ihan äärimmäisen kardinaalimunauksen. Varsinkin siinä vaiheessa, että Kiinasta heidän Kiinan varastosta on lähetetty tuote suoraan asiakkaalle, joka tarkoittaa silloin sitä, että tullin näkökulmasta tullimaksut kuuluvat myös silloin tälle asiakkaalle. Ikään kuin mun äitini olisi mennyt ja tilannut Kiinan kaupasta itse, eli olisi mennyt kiinalaiseen verkkokauppaan ja tilannut sen sieltä, mikä olisi ollut varmaan niin kuin tässä tapauksessa järkevämpi vaihtoehto. No, oikeastihan sen olisi pitänyt mennä niin, että tämä halvat hinnat huolehtii siitä paketin maahantuonnista ja sitä kautta asiakkaalle viemisestä. Eli hoitaa tullimaksut, toimii niin kuin rehdisti. Ja tässä nyt ei ole tosiaankaan niin käynyt. Tarkoitus olisi, että tässä nyt otetaan halvat hinnat verkkokauppaan yhteys. Ja ihan periaatteellisista syistä halutaan, että ne ainakin korvaa sen tullimaksun. Vaikkei se ole paljon, mutta se on kuitenkin, että tästä olisi voinut olla jonkun näköinen tiedote siinä. Huoma, että tämä tulee jostakin muualta kuin Suomesta. Niin, se olisi ollut silloin ehkä vielä okei, että no joo, okei, no selvä, että se tulee Kiinasta ja näin poispäin. Että joo, ehkä siinä on se vaara, että se joutuu tulliin ja näin. Mun mielestä Eevilellä on vähän tällainen käytäntö. Tosin sieltä saattaa tulla kyllä niin kuin Eeville nimillä ne tuotteet kuitenkin ihan loppuun asti niin kuin asiakkaalle päin. No, kuitenkin. Tässä tämä paketti nyt on, ja täällä on siis Xbox Onein ohjain. Ja
Tämä on tullut Kiinasta, tämä on pysähtynyt tulliin, tämä on pyörinyt vaikka missä. Ja kuten varmaan mun käden muodosta näkee sen, että tää nyt ei, täällä ei ole pakettia sisällä. Täällä kirjaimellisesti on se ohjain. Siis täällä pussissa ihan siis... Mä voin painaa niitä painikkeita. Onko täällä edes aito Microsoftin Xbox One -ohjain? Se myytiin aitona. Niin nyt on mielenkiintoista nähdä sitten, että mitä täältä oikeasti tulee. Ja sitten vielä yksi kohta tässä näin, että kun tää on nyt mennyt sinne Kiinaan, niin täällä on minun äitini puhelinnumero ja osoite laitettuna tähän pakettiin. Eli asiakkaan tiedot on toimitettu Kiinaan johonkin. Ja ne on Kiinan postissa ynnä muuta. Niin mun mielestä tää rikkoo jo jollakin tavalla jotain tietosuoja-asetusta. En tiedä, en ole lukenut koskaan niitä loppuun asti, niitä kaiken maailman lakeja ja asetuksia, mutta tässä saattaa olla jotain semmoistakin. Mutta joo, siis tää ei ole täällä missään aidossa myyntipaketissa, tää vaan on täällä näin, siis tällaisessa muovipussussa. Mä epäilen todellakin sitä, että olisi ehjä, tai ainakaan, että olisi aito, mutta joo, avataan tämä nyt. Avataan tämä pussi nyt sen. Yritän avata sen silleen, että mä en mitään noita merkintöjä riko, jos tää nyt menee johonkin eteenpäin. Avataan se täältä. Mulla on tuonne tekoaurinko tuolla. Ja tämmösenä se nyt sit sieltä tuli. SKU-merkinnät on kyllä, mut siis tästä puuttuu kokonaan myyntipaketti. Täällä ei ole edes mitään viestiä, täällä ei ole mitään. Et jos tää on aito, niin onks tästä varastettu sieltä niinku valmistajan tehtaalta? Joo, siis kuutossa kuitenkin on ja joku koodi. Ja tämä pussukka, mistä tää nyt sit on antanut vähän suojaa, niin onks täällä Microsoftista mitään mainintaa? X16. Mut ei tässä oo. Tää on vaan tämmönen yleinen pussukka. Siis täällä ei ole kaapeleita, täällä ei ole yhtään mitään. Siis täällä ei ole... Täällä on tää ohjain. Ulkoisesti näyttää aidolta. Kyllä, täytyy sanoa, että niinku on ihan aidon näköinen ja näin, mutta täällä sisällä on Microsoft Corporation. Muovi kyllä, täällä on myös noin koodit. Nämä pitää kaikki selvittää Microsoftilta sitten, että vastaako tää johonkin. Ehkä mahdollisesti johonkin varastettuun lähetykseen jopa. Eli missä niitä elektroniikkarekkoja on käännetty tuolla laivoilla ja muualla, niin Microsoft Corporation, Redmond, kyllä tämä niinku paketta, tämä on ainakin aito tämä näin, mutta siis tämä nyt vähän tällaiselta vaikuttaa. Mä en ole ikinä katsonut tarkemmin, että onko se näin löysiä, mutta tässä on vähän tämmöisiä kupruja, ilmakupruja ja sellaisia. Nokialla, kun mä olin aikoinaan kasaamassa puhelimiin, niin siellä oli hyvin tarkkaa se, että tämä kun laitettiin siihen puhelimen akun alle tavallaan, niin sen piti olla ehdottomasti täysin suorassa ja ilman mitään virheitä. Tää kyllä vähän on. Mut siis tätä ohjainta muuten katsellessa, niin ei tää, ainakaan tässä ei mikään niinku heilu, mikään ei irtoo. On äänetön, sit siellä ei sisällä mikään mee. Ihan on aidon ohjaimen niinku tuntuma ja näin, että painot ja kaikki on ihan kondiksessa. Tatit on nyt näissä tässä, mitä on aina ollut tämmöisiä teräviä, jos ei niitä korvaa niitä sitten jollain muulla, mutta mulla on niitäkin. Mutta siis kyllä mä olisin halunnut siis sen Xboxin ohjaimen kotelon, kaikki. Mä olisin tehnyt ihan normaalin unboxing-video varmaan siitä. Että niinku, tästä on niinku täys hinta maksettu, mutta sieltä tuli vaan tämä. Ja kun joutui maksaa sen tulli...
se oli 40 euroa jotain sellaista. Ja tullimaksu päälle, niin sitten se oli sen verran, kun tän olisi hakenut paikallista Prismasta. Että en mä tiedä sitten niinku, tuleeko siinä alkuperäisessäkään mitään latauskaapelia mukana. Ei siinä ehkä tuu. Mut joka tapauksessa ei tää nyt näin voi mennä, tällaisena myydään uutena. Olisi siitä pitänyt joku maininta olla, että se on pulkki tai jotain niinku, mut ei oo mainintaa. Täällä ei ole edes niinku minkäännäköistä tilaus, niinku ei mitään asiakirjaa muuta kuin toi, että missä lukee mun äitini nimi ja osoite ja puhelinnumerokin kaiken lisäksi, mikä on mennyt Kiinan postille. Mä en tosiaankaan nyt niinku tiedä. Ja kaikista ilkeintä on se, että halvat hinnat on listannut tuotteensa Hintafi-hintavertailusivustolle. Hintafi on tämmönen tietotekniikkaa, elektroniikkaan keskittynyt tuotteiden hintojen tai verkkokauppojen hintojen tämmönen listauspaikka. Ja siellä pitäisi ainakin toimia sillä, että se otetaan nyt sieltä pois. Koska se vääristää hintoja. Se vääristää kilpailua suorastaan, koska mä olisin tosiaankin sanonut mun äidille sitten, minä siis ehdotin sille sitä, että katsoo sieltä sen, että otetaan sieltä se halvin. Ei mun tuli mieleenkään, että se voisi johtaa tällaiseen tulokseen. Että näin. Noin, onks meillä tuolla jotain likaa tuolla? Ei. Tuolla liittimestä vaan näkyy toi piirilevyä hieman. Mä en tiedä, missä se kamera on. Tarkentaako se siihen nyt? Ei se, mut sieltä nyt vähän loistaa, mut kai tosta loistaa tosta mun toisestakin. Mä en nyt sitä tähän vertailtavaksi saa, mut kyllä tässä on niinku, kyllä tää niinku on, kyllä mä veikkaan, että tää ihan aito on. Siinä ei ole niinku mikään. Ja ilmeisesti kyllä tää toimiikin, koska ei täällä mikään helise ja näin. Että se on selvinnyt. Kyllähän siis tämähän on, siis Xboxin ohjaimet on aina ollut kestäviä. Mutta sitä kauppaa ja ei olisi pitänyt kyllä käydä tällä tavalla. Että eihän se retailiboksi sinänsä nyt niin tärkeä varmaan ihmisille ole, että ne on tyytyväisiä, kun ne saa sen, mitä ne tilaa, mutta esimerkiksi mun tapauksessa, niin mä olisin halunnut tehdä sen unboxin video. Mutta joo, siis kyllä vähän niin kuin nyt tuntuu siltä, että tässä on niin kuin toiminut halvat hinnat todella väärin. Kyllähän näitäkin tapauksia on, kun Evillestä on tilattu ja on tullut samankaltaisia juttuja, mutta mä en sitten tiedä. Mä en tosiaan sitten tiedä niin kuin sitä, että onks nekään niin kuin toimineet oikein, mutta Evillessä ainakin varoitetaan siitä, että jos Kiinasta tilaa, niin se voi jäädä tulliin. Ja se on sitten asiakkaan vastuulla. Halvat hinnat sivuilla mun mielestä siellä ei ollut sitä mainintaa. Ja tollasen asian pitää olla hyvin esillä siinä vaiheessa, jos Suomen varasto olisi tyhjä. Niin se pitäisi olla hyvin esillä siinä. Hyvin selkeästi näkyy siinä tilausvaiheessakin, että se tulee Kiinan varastosta. Ja ilmeisesti näin ei ole sitten niin toimittu minun äitini tapauksessa. Mutta joo. Tämmönen. Vähän erilainen video. Täältä tähän.